Terve! Tässä on mennyt aika pitkä aika edellisestä päivityksestä. Siviilielämä on vaatinut veronsa, on pitänyt olla vähän kaikkialla muualla kuin täällä. Ei ole ollut ihan hirveästi aikaa rakentaa, eikä ole sitä myöten ollut myöskään hirveästi mistä päivittää kuulumisia. Otetaan tähän kohtaan kuitenkin useimmin kysyttyjä kysymyksiä. Niitä on tullut jonkun verran. Osa kommenteissa ja osa jossain muualla. Kaikista yleisin, mitä nyt on tullut monta kertaa tässä viime viikkoina, on se, että no milloin bussi valmistuu ja milloin tulee seuraava video. Seuraava video on muutaman viikon päässä. Tässä on nyt tosiaan aika vähän ehtinyt rakentaa tässä syyskuun alulla, elokuulla. Niin siinä menee joku aika, että ensin pitää rakentaa ja sitten pitää tehdä vielä se videokin, niin sitä ei kannata ihan hengitystä pidätellen odottaa. Se on tulossa kuitenkin. Ja koko paketti valmistuu, sanoisin, että aikaisintaan vuodenvaihteessa. Mulla ei ole tiukkaa deadlinea sille, eikä mulla riittäisi jaksaminenkaan siihen, että mun pitäisi tehdä johonkin tiettyyn päivämäärään mennessä kaikki valmista. Niin se tulee sitten valmiiksi kun tulee. Alustanhuollosta kysyttiin, että tämä koripuolihan nyt on semmonen, että tämä jää sitten itse huolettavaksi, kun tänne on käytännössä rakentanutkin tälleen. Mutta tuo alusta, eli moottorivoiman siirto, jousitus, kaikki tämmöiset, niin mulla on tarkoitus huollattaa kaikki tommonen sitten, kun tämä auto on ajossa ja valmis. Seuraava katsastus on helmikuussa, niin ennen sitä ajattelin käyttää huollossa. Tuossa yksi päivä ryömin tonne auton alle hakemaan tavaraa, joka oli pudonnut tuolta luukuista. Tuolla on aika paljon kaikkia rakenteita, joihin työkalut sun muut voi jäädä kiinni, kun ne puttoo, että niitä ei saa vaan vetäistyä lattialta takaisin. Niin vähän oli sen näköistä, että siellä oli pikkusen falskannut öljyä jostain tiivisteen välistä. Ei tää tee lätäkköä alleen, mutta siellä oli pikkusen öljyisen näköisiä osia, että voi olla, että kuuluu asiaan, en ole automekaanikko. Mutta eiköhän sekin huollossa sitten selviä, että mikä siellä on tilanne. Joku ehdotti, että pitäisikö tehdä sähköinen lattialämmitys, suositteli vahvasti. Mä teen vesikiertoisen lattialämmityksen. Sähköisessä on ongelmana se, että ei tämmöisessä vehkeessä niin ei vaan millään riitä sähkö siihen, että tätä lämmittäisi sillä. Että ilmalämpöpumppu vie jo sen verran virtaa, että sitten kun siihen laittaa päälle jääkaapit ja kaikki muut tämmöiset, mitä täällä pitää olla kuitenkin koko aika käynnissä, niin sieltä ei jää ihan valtavasti reserviä, että sitten jos haluaa pestä pyykkiä, niin pitää sammuttaa lämmitykset pahimmillaan. Niin ei tule sähköistä lattialämmitystä, mutta tulee vesikiertoinen. Siihen mulla on putkimies ensi viikolla tulossa katsomaan, että mitä me voidaan asian eteen tehdä. No sitten noille jätevesisäiliöille ehdotettiin, että pitäisikö niillä olla liukukelkat. Oishan se varmasti kätevää, jos ne liukus jollain kiskoilla. Mutta mä näen, että se on turhaa työtä. En todellakaan ajatellut joka vuosi ottaa noita säiliöitä ulos tuolta. Niin sen kerran kun otan, niin siihen kyllä riittää se, että ne voi vettää tuosta lattiaa pitkin pihalle sitten, että tyhjentää ensin ja sitten ne liikkuu aika kevyesti yhdelläkin miehellä. Tuo septisäiliö on vähän semmosessa tilassa sitten, että sinne on tulossa lämminvesivaraaja suoraan sen päälle. Niin voi olla, että myös sen lämminvesivaraaja joutuu tyhjentämään, että sen saa sen säiliön sieltä ulos, koska siinä on ihan millimetrejä varaa mihinkään suuntaan sen säiliön ja sen lämminvesivaraajan välissä. Et jos se lämminvesivaraaja on täynnä, niin saattaa olla, että se painaa rakennetta just sen verran kasaan, että se septisäiliö ei enää lähde sieltä pois. Mutta sen näkee sitten, miten se käytännössä toteutuu. Sitten viime jaksossa laittelin sitä pumppua sinne jätevesisäiliöön ja siitä kysyttiin, että onko se menossa jollakin kiinni. No onhan se menossa kiinni. Tällä hetkellä se roikkuu vaan letkuja johdon varassa ja todennäköisesti kaatuu tai muuten lähtee liikenteeseen siinä kohtaa, kun auto heiluu. Niin mulla on tarkoitus rakentaa sinne sen ympärille. Ei kokonaista kehikkoa, mutta ainakin 2 kulmaa sillä tavalla, että se ei pääse sieltä liikkumaan ihan kauheasti.
mulla on muovia siitä sen säiliön kannesta, mihin mä teen reijän, niin mä niistä muovin palasista teen sinne sitten semmoisen karsinan, jossa sen pitäisi pysyä paikallaan. Joku kysyi tästä hallista. Tää on vuokrahalli. Tää on entinen huonekalutehdas tää rakennus. Ja sitten tässä on lopetettu se tehtaan toiminta, niin tähän on sitten tehty väliseinät ja laitettu nosto-ovet. Ja tässä on, jos se nyt en ole ihan väärässä, niin onkohan tässä 8 hallia tässä koko kompleksissa. Ja näissä sitten on ollut maalikauppaa, on viherrakennusfirmaa, on jonkin sortin autokorjaamoa, vähän kaikenlaista, ja sitten on minä ja pussi. Joku kysyi myös hintaa. Tää on 1200 plus alvi per kuukausi. Et tässä on sitten kuitenkin, tässä on bussin mentävä tää iso halli, sitten tuolla on 3 erillistä työhuonetta. Tässä on keittiö, vessa. Ainoa mikä puuttuu on suihku. Et sen oli edellinen vuokralainen halunnut poistettavaksi jonkun eestä. Mutta muuten tää on semmonen, että tässä voisi periaatteessa vaikka asua. Ja sen suihkunkinhan nyt sen kun nostaa suihkukaapin tonne, niin ei se kovin kummonen temppu voisi lisätä. Vuokralla ollaan ja sitten kun bussi on valmis, niin sitten mä irtisanon tämän. Mun ei tarvitse tätä sitten enää pitää. Autoilmastoinnista kysyttiin, että miksi se piti purkaa. Sehän oli tuossa katolla valtavan kokoinen mööpeli. Se piti purkaa sen takia, että siinä on aivan järjettömästi liikaa tehoa siihen nähden, mitä täällä voi koskaan tarvia yksin asuessa. Nyt kun sanon, niin mulla on semmoinen olo, että mä oon ehkä puhunut tästä jo aiemmin, mutta kerrotaan nyt vielä. Eli siellä katolla oleva ilmastointi, niin sen kompressori pyörii suoraan moottorista ja sen jäähdytysteho on 32 kilowattia, joka on aivan järjetön määrä. Et tuo ilmalämpöpumppu, mikä mulla on tulossa, niin sen jäähdytysteho on suuruusluokkaa 3 tai 4 kilowattia. Ja laskennallisesti se riittää enemmän kuin hyvin tämän kokoiseen tilaan. Et se 32 olisi aivan turhan paljon. Ja sitten sitä käyttääkseen pitäisi pyörittää moottoria koko aika, että se ei välttämättä ole kauhean ekologista jäähdyttää kesähelteillä dieselillä pyörivällä ilmastoinnilla tätä autoa. Sen sijaan nyt kun sinne tulee aurinkopaneelit katolle, niin sitten se on käytännössä päästötöntä energiaa, jolla se jäähdytys tapahtuu sen jälkeen, että jos unohdetaan nyt valmistus- ja roudauskustannukset niille paneeleille, niin sen jälkeen siitä ei tule enää hiilidioksidia ollenkaan. Et siinä oli nyt akuuteimmat, mitä on tullut kysymyksiä. Mä tosiaan pikkuhiljaa pääsen taas jatkamaan rakentamista vähän intensiivisemmin, mikä tarkoittaa sitä, että jossain vaiheessa on sitten raportoitavaakin. Et osa 7 on kyllä tulossa, mutta sitä ei ihan vielä pysty eikä sitä kannata tehdä, koska ei ole tapahtunut niin paljon mitään muutoksia, että siitä kannattaisi erillistä videota tehdä. Kiitoksia taas seurasta. Jos on lisää kysymyksiä, joihin haluatte, että vastaan, niin laittakaa kommentteihin tai sähköpostiin, molemmat tavoittaa kyllä. Palataan asiaan sitten, kun on taas jotain, mistä raportoida, että miten rakentaminen etenee. Niinhän siinä sitten kävi, että en mä malttanut olla aloittamatta niiden pumpun kiinnikkeiden tekemistä, kun niistä oli puhetta tuossa kysymysosiossa. Kokeilin sitten ihan läpällä, että miten onnistuu muovin hitsaaminen. Eli ihan kuuma ilmapuhaltimella ja sitten noilla jämäpaloilla, mitä leikkasin sitä tankista, niin tein tommoset kulumat sitä varten, että sen saa sen pumpun sitten istumaan paikalleen. Ja siinä samalla sitten kun kerta alakuun pääsen, niin mä tein aika paljon tuolle septitankille asennuksia valmiiksi. En kuvannut niitä erikseen. Niissä nyt on ihan samoja hommia kuin mitä oli tässä harmaavesisäiliössäkin. Mutta siellä on nyt niin kuin näkyy, niin siinä on pumpulle hylly. Sitten se pumpun letku on sinne asennettu. Siinä on valmiina paikka sille, että kunhan mä saan tiivisteet, niin sinne voi vettää sen itse viemäriputken. Siinä on anturi valmiina ja sitten siinä on myöskin huuhottimelle paikka. Näin tää sitten joskus etenee tämmöisenä pyrähdyksinä, kun aloittaa aikaansaamisen, niin sitten se ei välttämättä lopukaan niin nopeasti. Kello on sen verran paljon, että mä lopettelen tältä päivää.
Pysykähän kuulolla, lisää tulla.